teräboss. Se kulkee loppuun asti. Viimeinen saa kaikki pois. Ei tuumakaan mene. No joo, hyvin liikkuu, kevyttä on vielä. Loppuun asti. Omista tulee. Tulee. Ja liikkuu. Joo. Kaikki pois kimpurista. Joo. Vielä tulee. Tule vaan. Omillaan vielä. Hyvin liikkuu. Kaikki pois. Joo. Tulee. Vieläkin omillaan. Ja töitä sitten. Joo. Omat on. Tulee. Kaikki pois nyt. Ja töitä. Tuhas on vieläkin. Kaikki pois. Mene vaan. Joo. Ja vielä kulkee. Töitä. Vielä yksi. Omilla on. Ja töitä sitten. Hyvä. Sahtaa henki.